No moi, täällä LPS Ukka ja mä teen aamurutiinivideon, mä tein iltarutiinivideon, joten teen nytten aamurutiinivideon. Ja nyt ei ole oikeesti aamu, mutta halusin vaan tehdä aamurutiinivideon. Mutta mennään vaan videoon. Nyt on aamu ja tää on sänky pois. Ja joo, nytten minä syön, mä oon herännyt. Ja noin nyt mä oon syönyt ja nyt mä aion juoda. Noin, nyt mä oon juonut. Ja nyt mä valitsen päivän asun. Näin. Ja nyt mä oon valinnut päivän asun. Ja nytten mä aion siis olla tietokoneella hetken. Ja joo. Ja nyt mä oon tietokoneella. Ja nyt mä oon ollut tietokoneella ja nytten mä luen kirjaa. Ja mä luen sotahevosia. Hevoset. Ja nytten mä oon lukenut sotahevosia. Ja sitten mä aion vaan olla tässä jossain kotona. Ja sitten kun mä oon ollut kotona vaan täällä. Ja sitten mä aion mennä ulos. Ja nyt mä oon ulkona. Ja täällä on ja otan aurinkoa tuolla päin. Näytän kohta. Näin, nyt mä otan tässä aurinkoa hetken. Ja sitten kun mä oon ottanut aurinkoa, niin mä vaan kävelen ulkona ja ihastelen maisemia. Ja nyt mä näytän millaista täällä päin on. Mutta tää ei ole siis mun oikea koti. Mutta mä voin sieltä mun oikeasta kodista myös näyttää. Mutta joo. Ja tuommoista siellä on. Ja sitten kun mä oon ollut ulkona, niin mä menen kotia. Ja sitten tässä on mun aamu. Kiva kun olit mun täällä katsomassa mun aamurutiinivideo. Ja joo, nähdään seuraavassa videossa. Moikka!